sanotaanko niin, että mua esimerkiksi Niko ei saa tulla tänään tänne, että tämä valmistuu huomisessa. Leikataan tästä nyt tota. Tässä on nyt oltu valvottu monta yötä. No ei, hirveellä kiireellä ja stressillä taas kaikki painettu kasaan ja loppupeleissä kuitenkin päästiin paikan päälle ihan suht ok. Mitä me tehtäisiin ilman tämmöisiä näyttelyitä? Eihän kukaan tuntisi meitä. Kyllä näistä on aina hyvä fiilis jäänyt. Autot on hienona viimeisen päivän. Onneksi on Amerikan Carson, joka vuosi pääsiäisenä. Täällä on tyttöjä. Joo, joo, saa siihen istua. Tulkaa vaan. Rankka ollut, joo. Aika paljon oli ohjelmaa tänään. Töistä meni Lahteen. Halo. Sitten mä varasin sähköt tänne osastolle. Sitten me mentiin Lahdetta hakea trailerilla toi. Käytiin hakee trailerilla. Auto tänne ja sitten me ollaan täällä. Onnistuttiin aika hyvin. Tällä kertaa me saatiin autot auton näköisinä, että meillä on kori aika lailla valmis siellä. Kyllä se menee tuommoiselle jokkisporukalle, hän toi olisi niinku suorastaan hienokin osasta, mutta niinku kilpautui tiimille. Ikkunat vaan puuttuu, ihan ei saatu valmiiksi, mutta... Onhan ne autot vähän pimennossa, ehkä ihan hyvä niin. Jos nyt ihan totta puhutaan, niin meni aika viime tipalle tää, että me saatiin se tänne messuille. Edeltävänä päivänä saatiin vasta maalattua ja... Jotain ulkonäköjuttuja. Vähän semmosia vannapiasioita, ettei mitään tärkeetä. Hierottiin teipit siihen vasta paikan päällä täällä näin. Et kyllä se aika viime tinkaan meni, mutta onnistui kuitenkin saamaan auton näytille ihan suht kunnossa. Se on oikeastaan vieläkin se maalimärkä. Tai se on oikeastaan semmonen teippimaali. Aika lailla tasalla 30 tuntia pitäisi olla messuhallissa. Esimerkiksi Niko ei saa tulla tänään tänne, että tämä valmistuu huomiseksi. Puskurit, levikkeet pitäisi saada istumaan tuon koriin fiksusti. Siinä on työtä vielä jonkun verran. Katsotaan mä alumiini pois. Hyvä maalipinta lähtee siitä, että pitäisi tehdä hyvät pohjat. Ja niihin pitäisi paneutua laittaa aikaa niin pohjiin. Mutta nyt meillä ei ole aikaa. Ja Nikolle yllätys, tehdään sit pinkki. Siitä putsataan tällä hetkellä. Kuka liian hitsannutkaan autoon ja suojannut tuulilasia ollenkaan, niin se on täynnä kipinöitä. Ja sitä terävällä perällä nyt hinkataan lasia puhtaasti, että Niko näkee ajaesti. Vesanto, oota hetki. Jos muut tällä hetkellä viimeistelee ja vahaa autoa, niin me ruvetaan joskus yöllä maalaamaan. Ja Vesanto liippaa metrin lastalla kittiä kylkiä. No viime ja sitä edellisvuosi lähinnä, joka ikinen vuosi, on kyseessä messu, kisat, mitkä tahansa mihin ollaan lähdössä, niin aikataulu on tämä sama. Viimeisenä yönä tehdään kaikki. Ja me pärjätään. Me ollaan totuttu tähän Nikon kanssa vuosien varrella. Kai tämä on tietynlainen perversio ihmiselle, että jaksaa tehdä tälleen. Sanotaan, että nyt tarvii jätkillä nostaa iso käsi, että mä annoin niille yhden päivän aikaa maalata auto ja teipata, että eihän noille jätkille nyt pitäisi antaa 24 tuntia aikaa tehdä niinku autoa messukuntoon, että no CCL Design pelasti sen tilanteen, että ei siitä muuten olisi tullut mitään, että se olisi aika raatona lähtenyt liikkeelle, että ja pojat hoiti sen kuntoa sitten ja paino läpi yön hommiin, että saatiin auto kasaan. Nyt menee yli.
Mut nää on näitä. Iso kiitos kaikille sponsoreille. Ilman niitä ei oltais tässä. Ei mun auton kanssa ollut ihan samanlaista kiirettä, että siinä oli niin paljon puuttuvia osia sitten loppupeleissä, mitä ei vietitty lähteä hieroon näin kiireellä, että saataisiin vaan kasaan. Että joo, mun oma auto on autohuolto Roihiksen tiloissa, että mä saan siellä rakennella sitä. Ja suuri kiitos siitä Nikolle, joka antaa mun autoa siellä rakennella. Että miten me mekaanikot ollaan jaksettu? No, mekaanikot on jaksanut tosi hyvin, että... Ja fine. Oo, se on. Hyvin. Mun mielestä on. Ok. Tai en mä tiedä. Semisti. Ne on kiitellyt, että mä oon antanut aikaa heille tehdä rakennella tätä autoa. Että... Vaikka me ei olla itse oltu paikalla, niin ne on ollut touhumassa siellä sitten. Mä oon hyvin läheinen niiden autojen kanssa, että ne ihmiset lähinnä vaan rasittaa mua. Sydämelliset kiitokset mekaanikoille, että jaksaa painaa niinku... Mä en oikeastaan tiedä, se pitäisi kysyä mekaanikoilta, mitä sille on tehty. Se on tohon Nikon autoon ainakin tullut kylkeen. Vähän väripintaa. Mullistus on kohdistunut noihin ulkonäköjuttuihin, niin en mä nyt tiedä. On se vähän väärin tässä vaiheessa. Kausi alkaa kohta ja auto ei liiku vielä mihinkään, niin sanotaanko niin, että mua v***uttaa. Voinko mä katsoa tämän Facebook-päivityksen? Kyllä Niko on aika väsynyt. Tää on saanut tykkäyksiä aika paljon. Se on painanut kans pitkää päivää noissa muissa hommissa ja on se vissiin töissäkin joutunut olemaan välillä. Niin... Mä laitan tähän, että ollaan kuvauksissa. Alkaa olla aika loppu, eikä se stressaus lopu täälläkään näin. Että... Heti tuli yksi tykkäys. Siis paras ohje Nikolle lopettaa reissaamisen ja luottaa se tekijöihin. Niin, kysy. Kyllä me ollaan aina oltu kisoissa missä pitää. On se reissannut tai ei asia. Anteeksi, mitä te oikein teet tässä? Autojen kanssa tulee kiire. Veikkaisin. Meillä on pari sarjaa, mitä ajetaan tänä vuonna. Tässä kisoja pitäisi ajaa ja sit pitäisi ajaa myös tuota Pohjois-Euroopan mestaruus drifting-sarjaa. Jos me vaikka rakennettais toi auto valmiiksi ja ruvettais keskittyä tuohon ajamiseen. Tää olisi katastrofi. Mulla on hirveä ressi. Voidaanko me nyt lopetella? No, voidaanko me lopettaa? No. Voitaisko me nyt lopettaa? No, kai se käy. Okei. Okay.